Jees, terve, terve. Mä olen Mika Kivelä ja tervetuloa mun kanavalle seuraamaan Viiden suoraa. Tää Viiden suora on teille, ketkä ette ole ennen katsonut, niin tämmönen videosarja, jossa mä käyn läpi aina tietyn artistin 5 parasta levyä. Mun mielestä eriäviä mielipiteitä saa olla ja niitä voi laittaa kommentteihin. Kun puhutaan musiikkimausta, niin eriäviä mielipiteitä kuuluukin olla. Mutta joo, eli kyseisen artistin 5 parasta albumia, eikä missään paremmuusjärjestyksessä, vaan ilmestymisjärjestyksessä. Ja tänään otetaan käsittelyyn, kuten tuossa paitaani vähän zoomailinkin, niin amerikkalaisyhtye nimeltä Lizzy Borden. Lizzy on mun omia ikiaikaisia suosikkiyhtyeitä. Ihan sieltä 80-luvulta asti on dikkaillut bändiä ja bändin tekemisiä. Tämä on vuonna 1983 perustettu yhtye. Veljekset, tämmöiset Harkesin veljekset, Gregory ja Joey, päättivät perustaa maailman parhaan heavy-yhtyeen ja toisesta kaverista tuli rumpali Joey Scott ja toisesta näistä Gregorista tuli sitten laulaja, joka otti myös nimekseen Lizzy Borden. Tämä bändin nimi ja vokalistinkin nimihän tulee 1800-luvulla eläneestä kirvesmurhaajasta nimeltä Lizzy Borden, joka tappoi kirveellä vanhempansa. Tosin Lizzy Bordenin sitten oikeudenkäynti meni kyllä niin, että hänet vapautettiin näistä syytteistä, mutta kirvesmurhaaja Lizzy Bordenin legenda jäi elämään. Ja mun mielestä Amerikassa vieläkin näillä tämän murhaaja Lizzy Bordenin kotiseuduilla järjestetään näitä tämmöisiä murhakierroksia. Mutta siitä siis bändi otti nimensä ja Lizzy Borden on aika perinteinen 80-luvulla perustettu heavy-yhtye, mutta siinä on muutama juttu, mitkä on erittäin uniikkeja ja omintakeisia ja mitkä tekee mun mielestä siitä täysin omanlaisensa yhtyeen. Ei siis mikään perässähiihtäjä, vaan jotain ihan muuta. Silloin 83 sitten, kun bändi perustettiin, niin siitä ei mennyt kovin pitkään, kun yhtye pääsi mukaan Metal Blade Records-levyyhtiön kokoelmalevylle. Ja oikeastaan Metal Bladella bändi on sitten koko uransa ollutkin. Lizzy Borden on mun mielestä bändi, joka olisi ansainnut paljon enemmän, paljon isomman suosion. On kyllä legenda ja Suomessakin monet muistaa kyllä bändin ja tietää bändin, mutta siitä huolimatta niin se levymyynti ei ole ollut uran aikana niin isoa kuin mun mielestä sen olisi pitänyt olla. Bändi imago on tämmöinen shock rock, eli aika paljon otettiin oppia varmastikin niin Alice Cooperilta ja Kissiltä. Silloin 80-luvulla Alice Cooper kyllä koitti bändiä jeesatakin ja puukkasi heitä muistaakseni Eurooppaan keikoillekin, ainakin joillekin festareille, missä Alice itsekin oli. Mutta se iso menestys kyllä jäi sitten saamatta. Tuossa joitakin aikoja sitten luin tämän Lordin loistavan kirjan, mikä kertoo Lordin urasta, niin siinä Mr. Lordi kertoo, kun he kiersi Lizzy Bordenin kanssa Jenkeissä, niin hän piti, niin kuin meikäläinenkin pitää, niin bändiä erittäin suuressa arvossa ja klassikkoasemassa, ja hän oli vähän jopa järkyttynyt siitä, että tämä legendabändi saapui keikkapaikalle pienellä pakulla, ja
siitä oli glamouri aika kaukana. Mutta mä käyn siis läpi Lizzy Bordenin 5 parasta levyä, omasta mielestäni 5 parasta levyä ilmestymisjärjestyksessään, ja ensimmäinen levy vie meidät vuoteen 1985, ja silloin ilmestyi bändin debyyttilevy Love You to Pieces. Tätä ennen oli ilmestynyt Give Me the X EP, ja tämä oli sitten ensimmäinen koko pitkä levy. Ja tämä on myöskin varmaan ensimmäinen levy, mihin mä olen tutustunut, kun bändin silloin löysin. Tämä sisältää erittäin monta Lizzy Bordenin klassikkoa jo, tämäkin levy. Tässä on biisejä American Metal, Rod of Iron, Red Rum ja tietysti slovaribiisi, nimibiisi Love You to Pieces ja Psychopath, aivan loistava levy. Jos tästä jotain niin kuin kitisemmin sen aihetta haluaa etsiä, niin tietysti tässä on vähän rouheat semmoiset 80-luvun heavy soundit, että paremmin tuotettuna tämä olisi varmaan ollut parempi levy, mutta kyllä tässä niin kuin imagollisesti jo oltiin erittäin pitkällä siinä, mitä bändi halusi olla. Tämä kauhuteema, tämmöinen murhaaja, kirvesmurhaaja, terror-juttu yhdistyy jo tässä kansikuvassa loistavasti. Bändissä soitti siis veljekset. Täällä on vielä Joey Scott Hardes oli rummuissa ja sitten Hardesin veljeksistä toinen tuossa keskellä, eli herra Lizzy Borden itse. Ja sitten bassossa Mike Davis, kitarassa Gene Allen ja toisessa kitarassa sitten tuossa silmälappuhemmo Tony Matuchak. Tony Matuchak jäi yhtyeestä pois sitten tämän levyn ilmestymisen jälkeen. Oli kyllä tekemässä tässä biisejä aika pitkälti, että täällä on melkein jokaisessa, niin no on täällä koko bändiäkin useassa biisissä, mutta erittäin vahva näyttö. Tässä kyllä vielä sitten näyttäisi olevan, tämä sanoo olevansa Banzai Records, mutta mulla kyllä olisi sellainen muistikuva, että kyllä tässä nyt oltaisiin sitten Metal Bladeillä jo oltu, mutta en tiedä, onko tämä Banzai sitten joku Euroopan jakelu. Aika hieno toi keskiö Banzai label, koska täällä on apulaistuottajana kuitenkin toiminut Brian Slagel, joka oli kuitenkin sitten Metal Blade Recordsin pomomies. Täytyypä kaivaa tuosta internetin ihmeellisestä maailmasta tieto, että mikä tämmöinen Banzai Records oli. Minäpä teen sen ja palaan asiaan hetken kuluttua. Pysy linjoilla. Joo, Banzai Recordsin, eli tämän kovin japanilaiselta näyttävän levyyhtiön storyhan selvisi, kun tuolta netistä vähän kaivoin asiaa. Eli Banzai Records oli kanadalainen levylafka, joka lisenssoi aika paljon USA-laisia, varsinkin heavy-yhtyeiden levyjä ja myi niitä sitten Kanadassa. Ja sikäli jäljet johtaa sylttytehtaalle, että miksi mulla on kanadalainen Banzai Recordsin Lizzy Borden levy, niin johtuu pitkälti siitä, että mä astin Turussa oli Kane Records-niminen levykauppa ja Kane toi maahan paljon 80-luvulla juuri raskaamman musiikin levyjä ja kaikki silloin Kanelta ostetut levyt lähestulkoon oli kanadalaisia painoksia jälkeenpäin, kun on katsonut niitä, niin herra Reijo Kanerva Kane Recordsin pääjehu, niin hän toi sitten Kanadasta nämä
vinyylinsä. En tiedä mikä idea siinä oli, mutta varmasti oli sitten tehnyt hyvän diilin Kanadan poikien kanssa, mutta se suomalaisesta ja turkulaisesta ja kanadalaisesta levyhistoriasta. Mutta mulla siis ensimmäinen Lizzy Bordenin 5 suoran levy vuodelta 1985 yhtyeen koko pitkä debyytti Love You to Pieces. Oh yeah! Sen verran pitää vielä tätä Love You to Pieces-levyä esitellä, että tokihan mulla on muutama vuosi sitten Metal Blade Records niin uudelleen julkaisi erittäin komeita vinyylipaketteina näitä Lizyn vanhoja levyjä. Ja tässä on nyt tämä uusintapainos, on muuten numeroitukin vielä. Tämä on 200 kappaleen Mastered for Vinyl ja mulla on numeroitu, mikä siellä on 141. Sen lisäksi, että tässä oli sitten, täällä oli vielä erikseen komeata sisäpussia, sanoja, aika hienot Metal Bladein sisäpussit. Ja sen lisäksi tämä on tällainen varsin komea tämmöinen suomiväreillä sinivalkoinen. Ja sitten tässä oli vielä, mitäs täältä vielä kaiken lisäksi löytyy? Oi. Täältähän löytyi sitten iso julkku tästä levyn kannesta tyylikkäästi ja toisella puolella sitten sama kuva ilman bändin logoa. Joo, kyllä mä sanon, että jos uusinta vinyylipainoksia tehdään, niin sen lisäksi, että tietysti tehdään niistä hyvän kuulosia, sekään ei ole tänä päivänä ihan itsestäänselvyys. Jos tehdään hutiloiden ja rahastusmielessä, niin sitten saattaa sounditkin olla kaiverruksessa paskaa, mutta tässä tapauksessa niin on kaikki on kyllä priimaa ja komeita paketteja vielä. Pannaan nyt vierekkäin vielä tässä, kun hehkutellaan. Niin. On näissä vähän sävyeroa. Käännetään toi hemmetin lamppu tuolta hojottamasta. Tämä taitaa olla vähän kirkkaampi vielä, että siinä on kuvaakin vähän paranneltu. Joo. 5 suora ensimmäinen. Love You to Pieces by Lizzy Borden. Yeah. Katsot Lizzy Bordenin 5 suoraa ja nyt mennään järjestyksessään toiseen levyyn. Ja mennään senkin myötä järjestyksessä, että ihan kronologisesti jatketaan bändin urassa seuraavaan levyyn. Eli tämän näköinen levy Uhkayhteiskunnalle Menestys Society. Siinä kaverit tulevat hyökkäysvaunulla, niin kuin Stryper konsanaan Soldiers Under Command kannessa, mutta en tiedä, jos pistettäisiin vastakkain, tarvitsisiko olla tämä Stryperin levy, että kummat voittaisi. Mä luulen, että Stryperin jätkät voittaisi, koska niillä taisi olla konekiväärit ja näillä on vaan kirvestä ja moottorisahaa, mutta tässä siis edelliseltä levyltä tuttu kitaristi Tony Matuchak oli hypännyt pois remmistä ja tähän tuli kitaraan sitten tuossa toi kettinkiä heilutteleva kaveri, eli Alex Nelson. Tämä on vuodelta 1986 ja tämä on sitten ilmestyessään kyllä sellainen levy, että silloin kun mä tämän ostin, että jos dikkasin silloin jo edellisestä levystä, niin tähän mä sitten totaalisesti hurahdin ja mulla oli tämä äänitetyllä kasetilla ja sitä sitten tuli tahkottua ja paljon. On tämmöistä vieläkin loistava levy.
Tämä on huomattavasti suoraviivaisempi levy, räväkämpi, monin paikoin nopeampi, ehkä jopa ilkeämpi. Tässä on otettu paljon vaikutteita Kellopeli-appelsiini-elokuvasta, Stanley Kubrickin Kellopelistä, mikä niin kuin omalla kohdalla osui vielä sitten siihen samaan aikaan, että mä satuin näkemään tämän elokuvan ensimmäisen kerran about samoihin aikoihin, ja tämähän toimi sitten siihen soundtrackina aivan loistavasti, että jos on täällä sellaisia biisejä kuin Ultraviolence ja Terror on the Town, niin sitähän se Kellopeli-appelsiinikin oli. Amerikkalaisuus täälläkin on pinnassa, Amerikan lippua heilutellaan. Tästä aina dikkasin tästä sisäpussista. Tää oli musta hieno tää piirros. Bändin yksi rankimpia biisejä, aloitusbiisi Generation Aliens. Muistan aina, mä vein lukion levyraatiin kyseisen biisin ja sitä ei sitten kyllä arvostettu lainkaan jundit, vaikka muistaakseni sitten kyseisen raadin voitti kuitenkin Helloweenin Future World-biisi, mikä niin kuin aika saman genren musaa oli, mutta oli sen verran tunnetumpi bändi vaan siihen aikaan muille lukiolaisille, että tämä meikäläisen tuoma vähän marginaalimpi heavy, niin eihän sitä osattu dikkailla sitten. Joo. Ja niin kuin mä sanoinkin tuossa, niin Lizzy Bordenin ongelma ehkä se olikin aina, että bändi jäi vähän liian marginaaliin. Mä en tiedä sitten, olisiko se auttanut, jos yhtye olisi solminut jonkun isomman lafkan kanssa levydiilin. Vaikea sanoa. Mun mielestä nämä Metal Bladein levy kauttakin nämä levyt, kyllä niillä oli hyvät jakeludiilit ja homma toimii. Et voi olla tietysti, että markkinointiin ja tämmöiseen videoiden tekemiseen sun muuhun olisi ollut enemmän rahaa, mutta hatunnosto sillekin tietysti, että jos bändi koki olevansa kuin kotona Metal Bladeillä ja heitä kohdeltiin siellä hyvin, niin miksi hemmetissä lähteä sitten, että en tiedä tarjottiinko yhtyeelle mitään rahakkaampia diilejä koskaan, mutta Metal Bladeille he oli uskollisia ja Metal Blade on tuntunut olevan uskollinen heille. Tuosta on myöskin dikkailu aina tuosta bändin logosta. Tässä vaiheessa siihenkin tuli Amerikan lippumeininkiä. Ja samalla lailla tästä mulla on tietysti tämä numeroitu 200 kappaleen Vinska. Tämä on 68 kautta 200. Kyllä näissä vähän on muuten tätä värierottelua ja kuvaa tarkennettu, mikä on ihan hyvä, että sitäkin on tehty. Joo, komeata pussikkaa täällä ja sitten samalla lailla kaksipuoleinen juliste löytyy tästäkin, eli on tämä levyn kansi ja sitten tämä mitä hehkutinkin, niin tämä upea sisäpussi. Jee. Heavy Metal Will Never Die. Vielä tommonen hieno Metal Bladein. Toi on kyllä komea toi Kirves-logo, että sikälikin tietysti bändi oli kuin kotonaan, koska Kirveshän on iso osa tätä Lizzy Bordenin imagoa tietysti. Nimikin jo velvoittaa. Mutta muuten bändi pysyi kyllä sitten niin kuin kokoonpanoltaan samana, ainoastaan että kitaraan tuli Alex Nelson, joka sitten kyllä toimii aika pitkäänkin bändissä kitaristina. Valitettavasti vaan sitten vuonna 2004 niin päättyi hänen taipaleensa, mutta mennään siihen vähän myöhemmin. 5 suoraa toinen levy Lizzy Bordenilta vuodelta 1980.
6. Menace to Society, niin kuin Suomessa sanotaan. Joo, tuossa alussa taisin unohtaa sanoa, että nämä 5 suorat, niin näihinhän ei lasketa mukaan live-levyjä. Että nyt puhutaan pelkästään studioalbumeista. Kaiken näköisiä sääntöjä meikäläinen näköjään tähänkin sarjaan keksinyt, mutta näillä mennään. Jatketaan 3. levy Lizzy Bordenin 5 suorassa. Ja eipä yllätyksiä tule. 80-luvun levyllä mennään edelleenkin. Ja täältä tulee Visualize. Tämä oli sitten levy, missä jo selkeästi yritettiin sitä breikkiä isommin. Siitä kertoo muutamakin juttu tämän levyn kohdalla. Ensinnäkin tähän palkattiin tuottajaksi vähän nimekkäämpi tuottaja. Tähän tuli kaveri nimeltä Max Norman. Ja hänen avullaan sitten myöskin yhtyeen soundi jonkun verran muuttui. Mun mielestä kaupallisempaan suuntaan. Ilmestyessään tämä oli jopa mulle pieni shokki, koska mä olin dikkaillut niin paljon tästä edellisestä Menestys Society-levystä, niin musta tämä tuntui hieman sliipatulle ja sellaiselle liian siistiltä. Että esimerkiksi laulaja Lizzyn vokaalit ei enää mun mielestä noussut niin korkeisiin sfääreihin. Ja se pitää mainita, että jos mä tuohon alkuun sanoin, että bändissä on muutamia juttuja, jotka tekee siitä uniikin, niin yksi niistä on ehdottomasti vokalistin ääniala ja soundi. Sellaista laulusoundia kuin Lizzy Bordenilla niin ei ole kellään muulla tässä maailmassa. Alarekisteri ja ylärekisteri molemmat toimii aivan uniikilla tavalla. Ja siinä on jotain sellaista, ei mennä ihan King Diamond-asteelle, mutta vähän sinne päin, jos sitä osaisin kuvailla tässä. Ja se laulusoundi on, ja jotenkin vielä sitten ne studiossa tehdyt päällekkäisäänityksetkin, niin tukee sitä hienosti. Tämä on levy, niin kuin mä sanoin, niin mikä vähän niin kuin shokkeras meikäläisen alkuun, mutta kyllä mä vuosien saatossa on oppinut pitämään tästä erittäin paljon. Ja tämä on täynnä hyviä biisejä. Tämä on eittämättä iso klassikko ja tästä olisi pitänyt tulla menestyslevy. Aloitusbiisi Me Against the World julkaistiin sinkkuna. Mulla muuten se sinkku pitäisi varmaan olla tuolla jossain. Katsotaan. Joo, kyllähän se tuolta löytyy. Eli Me Against the World ja Den of Thieves singlenä. Joo, sama kuva kuin LPn kannessa, ei mitään uutta. Ja Den of Thieveskin on ihan albumiraita, Hollanti-sinkku. Ja tästä kuvattiin myöskin upea video, joka jonkun verran saikin sitten soittoa jossain taivaskanavilla. Ja tämä telkkari on hieno, mistä tämä hopeinen Lizzy tulee läpi. Live-showssa tätä hyödynnettiin. Lizzy Bordenin live-showhan on aika visuaalinen, että siinä on justiinsa tällaisia teatraalisia elementtejä, kuten Alice Cooperilla, niin juuri Visualize-biisin aikana sitten lavalla oli iso TV, josta herrat tosiaan tuli läpi sitten, niin kuin tässä kansikuvassakin. No joo, takakansi on vähän tyhmä, tonne on tällätty toi silmä, siihen olisi voitu keksiä jotain muutakin. Ja sittenhän täällä oli tällainen, ei näy nyt sinne, mutta tuossa on tuommoista keltaista ihan pientä pistettä ja tuolla näkyy pieni silmä tuossa ja tästä logostahan sanottiin, että kun tätä niin kuin tuijottaa, täällä on ohjeetkin varmaan sisäpussissa siihen, että sitä täytyy tuijottaa tietty aika räpäyttämättä silmiä ja sen jälkeen suunnata
katse johonkin aivan valkoiseen seinään ja räpytellä silmiä, niin silloin tämä logo vilkkuu ja tapahtuu tämmöinen visualize-efekti niin levyn nimen mukaisesti. Ja kylläpä sitä sitten tuli harjoiteltua himassa nuorempana ja katseltua. Ja kyllähän se niin on, kun sitä tarpeeksi tuijottaa, niin kyllähän se siinä sitten vilkkuu. Kun mä sanoin tuossa, että Alex Nelson tuli kitaraan edellisellä levyllä, ja oli pitkäaikainenkin kitaristi Lizzy Bordenilla, niin sikäli putoaa pohja pois. Eli tällä levyllä Alex Nelson kuitenkin vaihtui. Tähän tuli Joe Holmes kitaraan, kaveri, joka sitten tämän levyn jälkeen ponnisti tästä Lizzy Bordenista David Lee Rothin bändiin kiertuekitaristiksi ja Little Ain't Enough -kiertueella soitti David Lee Rothin bändissä ja sitten myöhemmin Osmosis-levyllä Ozzy Osbournen kanssa oli siinä sitten nimellä Jay Holmes. Mutta se, että mä sanoin Alex Nelsonista, että hän oli pitkäaikainen, niin hän palaa kyllä bändiin vielä, että älkää huolestuko. Kirves on edelleen mukana kyllä. Ja tämä sisältää kyllä sitten, kyllä nämä biisit on kaikki, ei tässä heikkoa hetkeä ole. Et mä voisin tänä päivänä melkein sanoa, että jos bändi ei ole tuttu ja pitäisi tutustua Lizzy Bordeniin, niin ehkä tämä olisi semmoinen levy, mistä kannattaa aloittaa. Voi niistä muistakin aloittaa, en nyt sitä tarkoita, ehkä voisi mennä kronologisesti, mutta tämä voisi olla se semmoinen iskevin aloituspotku ja ehkä myöskin silleen, niin kuin sanoin, niin kyllähän tässä semmoista tiettyä radioystävällisyyttä soundimaailmaan haettiin, että sieltä pikkasen hiottiin niitä särmiä pois, mikä tietysti sitten vanhaa fania järkytti ja ärsyttikin, mutta kyllä mä ymmärrän ne ratkaisut, että ne on bändi ja Max Norman on siellä miettineet. Ja totta kai Visualizesta myöskin tämä, mikäköhän vuosi nämä tuli, ei tästä ole muutama vuosi. Tämä on muuten 300 kappaleen Sunflower Yellow Marble Vinyl 104.5. Tässä on jännä, tässä on tämmöinen niin kuin pahvimaisempi kansi, ei ole tämmöinen kiiltävä lainkaan. Ja täälläkin sitten, ja tässä ei ole muuten kaksipuolinen juliste, mutta taitaa olla isompi, hemmetin iso. Mä täytyy mennä oikein takapakkia ottaa. Joo. Viiden suorassa Lizzy Bordenilla mennään ja kolmantena levynä tärähti kehiin vuoden 1987 julkaisu Visualize. 4. levy kyseessä, 5 suoraa. Ja yllätys, edelleen pysytään 80-luvulla. Ja nyt tulee ehkäpä sitten, jos tänä päivänä multa kysyttäisiin, niin se bändin paras levy. Eli levy nimeltä Master of Disguise. Tässä on logo muuttunut ja tässä on muuttunut jonkun verran muutakin ja tämähän oli oikeastaan melkein niin kuin herra Lizzy Bordenin soololevy enemmänkin. Ainakin jossain vaiheessa mainostettiin näin enemmän kuin bändilevy, mutta kyllä tästä sitten bändilevy. Tässä on vaan hemmetin paljon enemmän soittajia. Yksi, mistä mä en ole tässä levyssä koskaan tykännyt, niin on tämä kansi. Tämä on musta aivan järkyttävän ruma. Täällä on tämä kellopeliappelsiinimainen idea takakannessa pienellä. Toikin olisi ollut paljon hienompi. En tykkää tästä edelleenkään. Enkä mä tykkää oikeastaan tuosta logostakaan, uudistetusta logosta, mutta sisällöstä, musiikista mä tykkään sitten taas erittäin paljon.
Tässä on kyllä tutut tyypit sitten soittamassa. Velipoika Joey Scott on rummuissa ja edelleen Michael Davis bassossa, mutta sitten täällä on muitakin. Täällä on pari muutakin basistia, esimerkiksi Armored Giantin Joey Vera on tässä ja vierailevia muusikoita löytyy paljon. Tämä on monipuolinen levy ja varsinkin nimibiisi lähtee Master of Disguise, niin tässä on jo semmoista niin kuin aikamoista oopperamaistakin otetta siinä touhussa. No joo, ei tämä on kuitenkin heviä, ei niin kuin semmoinen Queen-mäinen ooppera ehkä kuitenkaan, vaan vähän niin kuin hevimpi ote. Olihan Queenikin tietysti heviä välillä, mutta pidän erittäin paljon tämän levyn niin kuin monipuolisuudesta, jos sen saa änkytettyä näin. Ja tässä on paljon kuitenkin sitten semmoisia hittibiisi-aineksia. Love is a Crime, Never Too Young, We Got the Power, no Be One of Us, niin niissä on kuitenkin hittipotentiaaliakin. Nyt kun katselen tätä, niin tämä on Roadrunnerin, Roadrunner Recordsin jakelema on tämä Metal Bladein, Metal Blade täällä lukee kanssa, nämä on tämmöisiä yhteistyöjuttuja. Ihan timanttisen kova levy, kantta lukuun ottamatta. No varmaan joku siitäkin tykkää ja esitellään nyt tätä uusintapainostakin. Tähän on muuten sitten täräytetty aukeavat kannet. Metal Blade on pistänyt rahaa vielä enemmän likoon. 2021 nämä näyttää olevan ilmestynyt nämä. Ainakin tämä uusintapainos. Kyllä näitä aika putkeen tuli. Jätti julkku. No mistäpä muustakaan. Joo. Se on kyllä hirveä kuva. En siitä, mutta juliste. Jee. Tässä muuta täällä. Niin, tää on tupla vinyyli, sen takia tässä on aukeavat kannetkin. Joo. Niin tässä on biisejä sen verran paljon, että tästä on täräytetty tuplakehiin. Näin se menee. Oliko täällä vielä jotain tilppehööriä jossain sisällä? On täällä joku kirjeenpätkä. Metal Blade Recordsin tämmönen digital download, eli tästä sitten voi vielä netistä latailla. Enter this koodi. Joo. Jos nyt joku sattui näkemään meikäläisen koodin, niin sinne vaan latailemaan sitten. No, eiköhän nämä löydy täältä YouTubestakin, jos ilmaiseksi haluaa, mutta ainahan täällä suositellaan, että ostakaa myöskin niitä levyjä. Totta kai ei kellään ole rahaa ostaa kaikkia levyjä, mitä haluaisi, mutta älkää nyt kuitenkaan sitten kokonaan unohtako musiikin ostamista, vaan ostakaa. Minäkin ostan. Mä menen huomenna heti ostoksille. Mulla on tulossa Xään eräs tietty levy. Joo, voin mä paljastaakin sen tässä, että no nyt kun tämä video ilmestyy, niin mulla se levy jo on. Eli huomennahan ilmestyy tuo Kissin live-levy, eli Kiss Destroys Anaheim 76 vuoden Eddie Kramerin uudelleen miksaama. On ollut saatavilla jo vuosikausia, siis kuvana ja bootleggeina ja ties minä julkaisuina, niin kyseinen keikka, mutta nyt kun se on tehty noin hienoon pakettiin, niin kyllähän minä käyn sen hakemassa pois. Siinäkin taisi olla jotain julistetta mukana ja pitkästä aikaa, kun Kissin nykyiset nämä oikeudenomistajat, niin Appahan omistaa, Appamiehet, ruotsalaiset omistaa Kissin musiikin oikeudet nykyään, niin nyt pitkästä aikaa tehdään tämmöinen julkaisu, missä on ihan tyylikkäät kannetkin, ettei ole mitään pelkkää pahvilaatikkoa, niin kuin nämä soundboard-jutut on ollut vähän tylsiä.
ainakin näin niin kuin visuaalisesti, mikä on ihan perseestä, kun ajattelee, että kuin visuaalinen bändi Kiss on, niin sitten on julkaistu semmoista, niin nyt niin kuin pitkästä aikaa sitten tulee julkaisu, missä on vähän näyttävyyttäkin, nähty vaivaa siitä. Mutta se Kissistä, nyt puhutaan Lizzy Bordenista, joka kyllä liippaa varsin läheltä Kissiä, on ottanut vaikutteita sieltä jos jonkin verran, mutta 5 suorassa 4. levy vuodelta 1989 ja Master of Disguise. Ja viimeistä viedään, eli 5 suoraa Lizzy Bordenia ja viimeinen levy. Ja tämä viimeinen levy aiheuttikin kaikkein eniten päävaivaa. Siinä 90-luvulla sitten toi bändin toimintahan aika pitkälti lakkas, telakoitui ja vasta sitten vuonna 2000 niin bändi teki paluun ja erittäin komean paluun. Se minkä takia mä nyt jahkailin tätä, niin se paluulevy on tällainen kuin Deal with the Devil. Mä puntaroin pitkään tämän ja sitten seuraavan julkaisun, eli Appointment with Death tämän kanssa. Tämä ilmestyi 2007. Mä pidän erittäin paljon tästäkin levystä. Tähän levyyn tuli sitten myöskin mun mielestä semmoista uudenlaista soundia. Tän on tuottanut velipojat keskenään, Al Borden ja J. Scotti, mutta tässä jotenkin Lizzy Borden toi sitä soundia modernimmaksi ja mun mielestä ihan hyvällä tavalla, mutta kuitenkin tämä putoo sitten 5 parhaan levyn joukosta kuitenkin pois, vaikka hyvä levy on, ja voi olla, että jos multa huomenna kysyttäisiin, niin mä voisin olla eri mieltä näiden 2 järjestyksessä, mutta tänään mä valkkaan kuitenkin tämän vuoden 2000 paluulevyn Deal with the Devil, koska tämä on sitten näistä levyistä semmoista klassista Lizzy Borden soundia, juuri sitä soundia, mihin mä rakastuin bändissä. Ja sitten aloitusbiisi on tässä niin kuin aivan käsittämättömän kova, eittämätön Lizzy-klassikko, There Will Be Blood Tonight. Bändin koko uran kovimpia vetoja, ja se tuli juuri oikeaan aikaan. Ja tämä on loistava levy muutenkin. Tässä niin kitarassa sitten oli Alex Nelson taas, kun mä mainitsin tästä Alex Nelsonista. Taas vähän mitä täällä, niin sitten täällä tulee tietysti tämä hervottoman kokoinen julppu. Tämä on tämmöinen sarjakuvamainen kansi, tyylikäs kuin mikä. Ja joo, oli täällä, mä muistelin, että täällä oli muutakin. Täällä oli sitten oikein tehty tämmöinen sopimuspaperi, eli tässä on niin kuin sopimus Paholaisen kanssa, eli Soul Taker on allekirjoittanut tonne valmiiksi, ja sitten tohon saa laittaa oman hyväksynnän sitten. Eli nyt jos joku haluaa tehdä Paholaisen kanssa sopparin, niin tässähän olisi pohja siihen. Ei muuta kuin nimi alle ja homma vetämään. Mä en ole uskaltanut tätä itse vielä. Täällä on Dated Midnight, päivätty keskiyöllä. Joo. Joey Scott rummuissa, Alex Nelson kitarassa. Yllättäen Joey Vera vierailee jälleen bassossa. Joey Verahan oli käsittääkseni Lizzy Borden jätkien hyviä kavereita. Sen takia se passottelee, missä sattuu. Ja sitten tähän tuli kitaraan. Täällä on kitarassa semmoinen kaveri kuin Joe Steels. Joe Steels liittyy sitten Lizzy Bordenin
toisenkin bändinimen kautta mennään siihen kohtaan. Mutta tämä on erittäin kova levy. Ja sitten tämän levyn jälkeen valitettavasti vuonna 2004, kun se sitten oli niin loistava kitaristi liian nuorena lähti, eli Alex Nelson menehtyi auto-onnettomuudessa, ja se oli tietysti kova isku koko bändille, varsinkin tässä vaiheessa, kun Nelson kuului bändiin taas. Ja se on kyllä yksi parhaimpia, no joo, ei Litsyssä huonoja kitaristeja ole ollut, tämä on vähän hassusti sanottu. Lizzy Bordenin toinen hieno homma on ollut aina se, että tämä tupla kitarointi. Tosin bändissä on välillä ollut tilanteita, jolloin siinä on soittanut vain yksi kitaristi, mutta alun perin kyllä se, jos ajattelee Murderous Metal Roadshow live-levyä, niin siellä on yksi hienompia kohtia on se 2 kitaran kilvotteleva soolo siellä. Totta kai se on Judas Priestia, totta kai se on Iron Maidenia haettu sieltä, mutta ei se mitenkään matki. Mua aina ärsytti Heavy Heavenin levyarvostelut, missä varmaan oli Zeus Mattila, niin Zeus Mattila aina mollasi, että Lizzy Borden matkii jollain tavalla Iron Maidenia. Mun mielestä se on ihan hemmetin kaukana jostain Maidenistä, mutta se on varmaan tämä tuplakitarointi, mutta silloin voidaan sitten sanoa, että meidän matkii Judas Priestia ja lässy, niin. Joo, mutta se mitä mainitsin sitten tuosta Joe Steels-nimisestä kaverista, niin sitten myöskin silloin 2004, niin tämä nyt ei kuulu mun 5 suoraan, mutta tämä on tämmöinen pikku detalji tähän väliin, eli silloin, tätä nyt ei ole vinyylinä tehtykään, mutta bändin jätkät perusti tämmöisen, Lizzy Bordenin jätkät tämmöisen yhtyeen kuin Starwood ja julkaisivat tämmöisen levyn kuin If It Ain't Broke, Break It. Ja mä ymmärrän kyllä, minkä takia tämän levyn kohdalla sitten niin vaihdettiin, ettei tätä tehty Lizzy Borden nimen alla, vaan tämä julkaistiin sitten ihan eri bändin nimen. Tämä ei ole oikeastaan heviä, tämä on paljon tämmöinen suoraviivaisempi rocklevy, vähän jopa punkahtava. Tätä voisi ehkä verrata niin kuin, varmaan Demolition 2.3 ja Michael Monroe ja Sami Jaffan projektiin, mikä on niin kuin täysin omanlaisensa verrattuna pääbändiin. Tietyllä tapaa samanlainen, mutta siinä on se semmoinen räyhäkäs punkasenne, ja niin oli tässäkin sitten. Tämä jäi lyhytikäiseksi 1 levyn ihmeeksi, mutta aika tämmöinen mielenkiintoinen. Mä pitkästä aikaa tämän kuuntelin tuossa läpi ja ihan semmoinen hyvän mielen rockihan tämä on. Starwood. Mutta Lizzy Borden miehistöhän siinä on kuitenkin soittelemassa sitten. Voi olla, että oli semmoinen niin kuin tämmöinen breikki sitten. Haluttiin tehdä jotain muutakin kuin sitä Lizzy-nimen alla kulkevaa musiikkia. Mutta siinä taisi olla sitten meikäläisen Lizzy Bordenin 5 suora. Se täytyy vielä näyttää. Mulla on muutama tämmöinen nimmaritaulu täällä. Nämä on aikoinaan, olen tilannut nämä tuolta bändin, kato kun heijastaa, bändin omilta kotisivuilta. Silloin oli 4-miehinen bändi, eli siinä soitti sitten tämä miehistö, mikä sitten soittaa tällä Appointment with Deadillä. Eli siellä on Lizzy, Joey Scott, kitarassa on Ira Black ja sitten ruotsalainen basisti Morten Andersson. Amerikassa tunnetaan ilman ruotsalaista oota Marten. Joo, niin niihin aikoihin sitten bändin nettisivuilta sai tilattua nimmarikuvia, ja
Tähän on Litsu mulle kirjoittanutkin hauskasti, että come on and be one of us, eli biisin mukaan, ja sitten siinä on nimmarit. Ja innostuneena tästä, niin täällä on mun videoissa näkynyt aikaisemminkin takana tämä, niin myöskin toinen vastaava. Ja tännekin on Litsu hauskasti kirjoittanut Live Forever, eli nämä on biisien nimiä. Ja tänne oli vielä Martin Andersson laittanut Plekuunkin mukaan sitten, että muistan silloin, kun tilasin tämän, niin mä sain sähköpostia mailia, että viivästyy vähän, sori, että kaikkien muiden nimmarit on jo kuvassa, mutta siinä oli, että Litsu on jollain lomareissulla, että hän ei ole kaupungissa, niin kuva odottaa sitä, ja siinä sitten muutama viikko odoteltiin, ja sitten se tuli myös Litsun nimmarilla. 07 siinä taitaa lukea, että 2007 olen sitten tilannut sen. Mutta ihan hauskoja muistoja bändistä, josta dikkailee. Iso kiitos sinne, kun katsoit videon suoraan. Tehdään pieni loppukertaus. Ja jos jaksat nähdä vaivaa, niin paina peukkua videon suoralle ja Lizzy Bordenille, ehkä vähän mullekin. Ja jos et ole tilannut kanavaa, niin taa tilaukseen. Ei maksa sulle mitään, mutta mä arvostaisin. Eli kiitokset tässä vaiheessa, ja Lizzy Bordenin videon suora oli Love You to Pieces, Menace to Society, Visual Lies, Master of Disguise ja Deal with the Devil. Nyt kun näitä blaraili, niin entistä vakuuttavampaa on se, että kyseessä on aivan liian aliarvostettu yhtye. Jos ei ole tuttu, mene ja tutustu, jos dikkailet tämmöisestä perinteisestä heavy rockista, jos dikkailet Alice Cooperin kauhuelementeistä, jos dikkailet Kissin teatraalisuudesta, niin Lizzy Borden on sullekin ihan oikea bändi. Ja tämä paita muuten, semmoinen loppumainonta vielä. Olen nähnyt bändin livenä kerran. Ovat käyneet Suomessa sen yhden kerran vuonna 2011 Helsingissä joulun alla 5. joulukuuta 2011, niin Helsingissä klubikeikka, silloin oli tämmöinen Dom Rock-klubi, sitä ei taida enää olla, niin sinne tuli Lizzy Borden keikalle, ja olen onnellinen, että kävin katsomassa keikan, ihan hemmetin hyvä keikka. Yleisöä olisi sielläkin saanut olla vähän enemmän, mutta kyllä ammattilaiset veti jäätävän keikan, että oli upeaa. Ja vetää ihan sanattomaksi, oli niin upeata, mutta järinät ja jorinat sikseen. Kiitos kun katsoit näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Lizzy Borden ja Mika Kivelä kiittää ja kuittaa. Moikka!